Moro! Tervetuloa seuraamaan Tuomas Planeen RX:n ja Racing Team Saaren kauden 22 läpikäyntiä. Tämä on 7-osainen videosarja. Tämä on ensimmäinen osa, jossa ollaan Toijalan Agassa jääradan SM-kisoissa. Olisi taas aika vuodesta, että käydään vähän läpi mennyttä kilpakautta. Kisan jälkeen autopestiin ja sieltä sitten jääradalla. Järkyttävä lumipölly, eikä moneen sekuntiin nähnyt yhtään mitään. Nyt oli varmaan sitten se vesisama asia, että